Huomenta. Läksin tässä unen pöppäröissä aamulenkille. Sen verran kai voi itteni kehua, että se ei ole mitenkään harvinaista. Tarkoitus olisi lähteä ehtimään kaupungin viitoittamaa polkua, joka on tehty pyörille. Ja kai siellä saa jalkamieskin hölkötellä. Pääsin tässä sen verran polkujuoksun makkuun, että saatan minä muutama juoksuaskelenkin ottaa. Nämä ne on tyypillisiä aukkohakku aikaansaannoksia. Eikö tälle todellakaan muuta vaihtoehtoa ole? Joo, muutaman kerran on se varpupolu ylittänyt, mutta täysin sitä reittiä en tiedä. Tuttiahan nämä polut on aika pitkälle mulle vanhastaan, mutta onhan sinne saattanut uusiakin tulla kuin näitä koirankusettajareissuja. No, sanotaan nyt lenkkeilyä. Ei ole niin. Kusetushan tehdään siihen kotitalon nurkalle, mutta lenkkeily on sitten erikseen. Edellä mainitusta varmaan pääsi kärrylle, että en ole erityisemmin koira-ihmisiä, vaikka en ole niiden vihaajiakaan. Joo, tää on tuttu polku, mutta ei ole vielä sitä varpupolkua, mikä kaupunki on viitottanut. Tästähän mä hölkkäsin viime videossa. Tällä sattoo tihuuttaa vettä, mutta ei niin paljon, että sitä kastuisi. Tästä minä hyökkäsin siinä edellisessä videossa. Nämä voi nyt olla liukkaat, kun se on yöllä jo sadeillut vähän. Nyt koko ajan tulee pientä pisarata naamaa kotiin. Tuosta pääsee Huhtakarpalo laavusuuntaan ja siitä minullakin on video, mutta nyt minä lähden tänne päin. Täällä muistaakseni on se varpupolku.
tuossa kun läksi kotoa, niin kyllä linnut laulu kauniisti täällä metässä, niitä ei ihan niin paljon huomioon. Tuossa näkyy olevan jonkinnäköinen viitta. Mitä siellä sanotaan? Siellä ei sanota mitään, mutta tuonne päin käsketään menemään. Siinä on joku vandaali käynyt särkemässä viittaa. No, jatketaan tänne päin. Tää on nyt sitten ilmeisesti sitä varpupolkua. Tai jopa ottaa muutama juoksuaskeleen, kun on vähän harjoitellut jo sitä. Se on pikkasen helpompaa tässä kuin siellä, missä harjoittelin. Tää paikka näyttää niin tutulta. Ai jaa, niin tää onkin se paikka, mistä meni muumin luokse silloin. Mä kävin joskus 10 vuosia sitten keräämässä tytölle mustikoita tällä suunnalla. Täällä linnut varoittelee. Kyllä mä niin kauhea peto onkin, että minusta pitää varoitella. Peto on niin kuin ihmiset yleensä. Tuossa oli niin tiukka ylämäki, että laittoi jalka miehenkin lähettää. Mulla oli alun perin ajatus, että lähden tänne pyörään, mutta hyvä, etten lähtenyt. On semmonen mäki. Ei olisi varmaan joutunut työntelemään sinne meikäläisen kunnolla. Siinä on viitta. Hiihtomaa en lähetä. Varpupolkua jatkan. Väärämäki 500 metriä. Siellä vissi on se muumi sitten. En tiedä mihin kohdalle se on viitotettu. Tuossa on jotakin viittoja näköjään. Väärämäki, muumimamma. Yksinäiset vuoret. Joo, mennään nyt tätä reittiä jo, joka on viitotettu kerta. Täällä se pyöräreitti on. Jaha, täällä on uusi viitta. Tässä lukee. Hattivattien esi-isä. Minkälainen se on? En ole tutustunut muumitarinoihin kovinkaan perusteellisesti. Tai suomeksi, että ei ollenkaan. Kun rehellisesti sanotaan. Mä en tiedä, onko mä niin huonosti lapsenmielinen, että kun en oo sanonut oikein. Enää. Täällä se näkyy. Täällä se näkyy se esi-isä oleva. Minusta se vaikuttaa kyllä ihan laholta puuvökkelöltä, mutta
Kai tuo sitten hattivat tiesi, se on ollut lahopuupökkelö. Näin minä näin nämä sadut. No sitten tielle tai reitille takaisin. No niin. Nyt ollaan taas reitillä. Siinä on ilmeisesti Muumimaailmalle tehty tie, että pääsee terveyskeskukseen. Tänne on viittoutettu varpupolku. Täällä on heti täällä portin pielessä tämmönen hieno taideteos. Todella hieno. Se on toisaalta vähän malliltaan kuin pyöräilykypärä. Mitähän tuossa lukee? Olen niin sokea ilman laseja täällä, että en tiedä. Täällä on sitten näköjään huonomman taiteilijan teos. Onko joku ajatellut, että täällä on niin väsyneitä matkailijoita, että tarvitsee tuollaista lepopaikkaa tuossa matkalla, mutta aika surkean näköinen. Onhan se hienosti pihlajien väliin aseteltu. No niin. Lähdenpä jatkamaan matkaa tuonne eteenpäin. Mitähän siellä löytyy. Täällä on vähän virallisemman näköinen huilipaikka. Ja joku jättänyt siihen tuollaisia roskia. Oi. Näin tuolla tuommoisia valkoisia aaveita. En ole tutustunut todellakaan muumimaailmaan, mutta onko tämä nyt hautausmaa vai mikä tämä nyt sitten? Minusta nämä on vähän kuin ristiä, mutta onko nämä enkeleitä vai kai tämä hautausmaa on? En mene kyllä takuvarmasti sanomaan. Minulle varmasti nauretaan, kun minä tässä nyt höpisin, mutta naurakaa pois. Tyhmälle saa nauraa. Tai ainakin tietämättömälle. Tyhmää on ihminen, jos on, mutta tietämättömyyteen on ihan oma syy. Mutta matka jatkuu. Täällä näkyy olevan lisää näitä katsomopaikkoja. Tämä ilmeisesti on se kuuluisa mörkö. Onko tämä se mörkö, joka lyö sisään? Ei taida olla. Enkä taida jäädä odottamaan, että lyökö sisään. No niin. Matka jatkuu. Mitäs jos menisin takaperin, kun
kaikkea pelottavaa, mitä lähteä takaperin, kuten karhu. Pelottavaa karhua takaperin, mutta ihana. Voi että nämä on hienoja jalokiviä. No niin, matka jatkuu. Tuonne päin sanoo kyltti. Tuolta olen joskus tullut Muumimamman luokse. Tuotakin olen joskus kipittänyt. Mutta ei kun jatketaan. Tähän päättyy Muumimammalle tehty tie. Tässä saa Kelataksi kääntyä ja reilu tilaa kääntymiseen ja sitten turistit voivat parkkeerata tässä kääntöpaikan laidolla. Mamman luona käydessä. Muumimammakaan ei ole välttynyt näiltä aukkohakkuun harmeilta. Täällä se Muumimamma yksin seistä jököttää. Kasvot käyvät entistä ankeamman näköisiksi. Täällä on pöydällä ja tuolella hienoja taideteoksia. Onkohan se Muumimamman nämä värkännyt? Alkaa Muumimamman laukkukin olla ränsistynyt. Hessukin on haalistunut. Kasvot ovat kalvenneet. Siinä on Muumin postilaatikko. Eihän Muumisilta itse varmaankaan näitä postia ole hakenut, vaan joku tuonut ne hänelle. Siinä on viitta laitettu niin korkealle, ettei niskavikaisen kannata päätä kääntää tuonne. Kai se tarkoittaa, että sinne päin. Siinä on ne tutut penkit, mutta kuka se täällä? Sinua minä en ole nähnytkään täällä käydessäni. Kukas sinä olet? Et sano mitään. Täällä on kivi polku tänne. Jaha, siinä on joku taltalla iskenyt. Kivi hallinnut. Ja niin onhan siellä tehty tommonen katus. Pienet vierailijat rakenneet, mutta mitä minä näin tuolla Vetsän rajassa? Sade yltyy. Näinköhän minä kastun tällä reissulla. No, jatkan matkaa kuitenkin. Sade hieman hellitti. Tuli vähän parempi ulkukin tossa, joten taida ottaa muutaman juoksuaskel.
täällä on kaupunki sorastanut näitä polkuja. Vähän helpompi ajella pyörällä. Mutta mikä otus se tämä on? Tämä sammakko. Toinen siirran ei ole punainen, mutta toinen on vai onko tuo sierain? Ihan sammakolta näyttää. Eikö? Tämä tuli tämä polku näköjään tänne Vääräjärven taakse. Eihän tuosta ole kovin pitkästi Vääräjärvelle. Mikähän siinä on, kun tuntuu, aina kun tulee aukkohakkuun laitaan, niin sade kiihtyisi. Vai johtuuko se pelkästään, että tuuli käy siihen? Nämä ei ole ollenkaan kauniita näkymiä. Tästäkin puut tulee kaatulemaan yksi toisensa perään. Jotenkin tämäkin polku tuntuu niin tutulta. Olisinko käynyt joskus vadelmia keräämässä. Se hyötyä näistä aukkohakkuusta on, että niin se saattaa muutamana vuotena kasvaa vadelmia. Tuli hiihtopaanalle. Varpupolku 6,7. Niin se varmasti on, jos ympäri kiertää tästä lähtee. Mutta jos riippuu ihan mistä kohdasta tahansa, jos täyden ympäryksen kiertää, niin se on se 6,7. Jaa, minkäs verran matkaa se tätä hiihtopaanaa sitten kulkee. Tai se minnekään kulje itse tätä joutuu menemään. Tai oikeastaan ei joudu, vaan saa mennä. Jippii. Viimein tuli viettää. Pääsee tältä hiihtopaanalta pois. Rupesi jo pitkästyttää. Olisikohan ollut puoli kilometriä tai vähän enemmän tuo pätkä tuolla. Olisivat nyt tehneet tuonne metsään se polku eikä lintsanneet. Tällä samalla tuntuu sade vähän kiihtyä. Taas tultiin aukkohakkuun laittaa. Siinä on ilmeisesti joskus ollut vettä, kun siihen on tuollainen pitkuspuu laitettu. Onkohan tämä tuolta lanteilta kadulta harjattua sepeli, hiekoitussepeli. Täällä on näköjään iso kivi. Se on jännä mutka.
Täältä se paljastuu. Tämä patsas. No on se aika mahtava. Onko tässä 2 kiviä? No samasta puusta se on veistetty tai kivestä. Ai niin. Tää on tämä. Miksiköhän eläimeksi mä täällä olen joskus määritellyt. Taitaa olla kalaa. Mutta mikä kala? Onko tää turska vai? Ei tää ainakaan hauki oo. Minkä näköinen se turska on, mä oikeastaan itse asiassa tiedän. Joo, kalaa tämä. Mä luulin, että tää on tuolla ylempänä tämä kivi. Tää oli täällä. Ne on nää aukkohakkut sellaisia, että ne muuttaa maiseman niin, ettei edes tiedä missä on menossa. Täällä on tunne pienempi aarre. Ai jaa, siellä on tommonen kiva kolo tuollakin. Joo. Jos enempi sataisi, niin tuonne kai pääni työntäisi. Tällä hetkellä ei juurikaan sada. Hyvin vähäistä kosteaa tuulta. Nyt mentiin metsän puolelle. Onko tuonne joku polku? On sinne. Tuonne on polku. Katsoin tuota kiveä ensin. Siellä on kanssa kivi, no kun kerta polku on, niin ehkä siellä on jotain nähtävää. Tässähän näitä kiviä on kaiken maali. Kukaan mä en näitä kaikkia edes koskaan katsonut. Kivaa kivi. Hyvä, että on jätetty nyt puustoon, mutta tietysti nekin kaadetaan kohta sitten. On jännä paikka. Tuossa on puu lähtenyt kasvaa vähän helpolle paikalle, jos kannattanut ajatella ensin. Joo, siihen oikein pitäviä juuria tuohon kiven päälle saa. Siinä pysyy pystynsä aikansa kunhan sitten kun kasvaa oikein isoksi, niin kaatua lysähtää. Voi että on hienoja kiviä. Tällaisia oikein seikkailumaa tämä. Joo, mä tässä kohdassa on kyllä tainnut edes käydä. Siinä on naavaa puussa ja tämmönen ihana kolo täällä. No että
Täällä on sitten varmaan joku näköalapaikka. No, sieltähän näkee tuonne. Onko tuossa tuo? Taitaa olla se tie, joka vie Muumimamman luokse. Mutta kyllä on komeat kivet täällä. Mitäs tällä puolella näkyy vai näkyykö täällä mitään? Tällä puolella on tämän näköistä. Oi että, kyllä olisi pienet muksut mielessään, kun olisi vielä niitä pieniä muksuja itselle. Kävis täällä, tää on vähän kuin tuolla. Tällaista on aika paljon tuolla Muuratsalossa. Tuosta reiästä, jos menisi läpi, kun nuo kivet nojaa niinkin rivasti toisiinsa, niin ehkä ne ei nyt sorru. Tuosta menee. Sieltä tuli. Tuosta aukosta. Kun sataisi kaatamalla, niin tuohon menisi istuskelemaan. Kyllä on hieno paikka. Hienoa sekin, että ainakin näkyvissä ei ole kovin paljon roskaa. Ja kun pääsin sanomasta, niin tuolla on joku kerta käyttömukimurskan. Onko tuo kivi? No, siinä on tyroksia sitten tuolla sammalleen alla. Ei se niin hienoa ollutkaan sitten, mutta siinä on naavaa. Ja oi, että tällä se muumi olisi pitänyt piileskellä. Mutta on hieno paikka. Kyllä. Tällaisesta minä pidän. Tuolta tuli ja tuonne kun menen, niin tuolle olevani oikeassa suunnassa. No niin, sinne taas viitoitetaan ja aina on sama matka. 6,7 kilometriä. No ei muuta kuin sinne päin sitten. Siinä annetaan kaikille mahdollisuus lähteä mistä tahansa ja aina tietää paljonko kierros kestää. Kuinka pitkä matka. Otin tässä jo ihan ajatuksissani ne juoksuaskeleet. On mennyt vissiin veri jo, vaikka ei käynyt kuin yhden kerran aikaisemmin juoksemassa. Pitkästä aikaa kyllä niitä vuosikymmenten takaa on nyt polkujuoksuja. Saa nähdä, mitä täältä taas löytyy. Vaikuttaa siltä, että tästäkin on joku metsäkone mennyt, kun 2 polkua rinnakkain. Ja siinä ylitetään nyt sitten joku polku taas. Aika leveä metsäkone on ollut.
Urat on niin kaukana toisista. Tää menee jännään paikkaan. Mitäs tässä sanotaan? No, enpä viitsi ruveta tarkempia sijainteja tutkimaan tässä. Siinä on punainen täplässä ollaan. Tässä varovasti tämä voi olla liukas. Kuinkahan tuossa pyörärengas luistaa? Nyt päästään tältä metsäkoneen uriltani metsän siimekseen. Saa nähdä minkälaista siimestä sieltä nyt sitten löytyy. Aha, tässä ollaan taas polun haaroilla. Tuossa oli näköjään oikopolku. Tällaisesta metsästä minä pidän. Jossain joka mutkan taakse näy. Ei tiedä mitä missäkin on. Todella hieno. Täällä linnutkin laulaa. Viihtyy täällä. Aukkohakkuualueella eikä männikkömetsissä, joka on siis pelkkää männikkömetsää. Siellä ei paljon linnun laulua kuulu. Ilmeisesti on niin vähän lintulajeja, jotka viittis sinne pesäänsä rakentaa mäntyyn. Eikö sillä ole piiloa tarpeeksi vai onko ne männynlatot liian korkeat? Harvemmin männyssä lauksia. Jaa, siitä kääntyy pieni polku tuonne, mutta lähdetään me tänne, kun ei nyt ihan niin pienelle polulle viitillä. Ja täällä tuli tämmönen hieno pitkospuu jälleen. Ei oo tehty pyöräilylle taidon näytepaikka.
semmoinen kun olisi tehty 10 sentin leveä lauta laitettu. Siinä olisikin taiteilemista varsin monella, että pysyy siinä. Varsinkin sillä vauhdilla. Joo. Tultiin tämmöiseen paikkaan. Joo. Tää on tuttu. Tuttu mulle. Tää vanhoilta juoksulenkeiltä. Tunnen juoksin aina kun menin Halssilla hiihtomaan. Lähdenpä tänne pois täältä reitiltä ja lähden kotopuoleen. Ai tämä päättyy tähän nyt minun osaltani. Mä viitin tuonne Halssilla hiihtomaan lähtee. On liian tuttu paikka ei ole. Joo. Näköjään tuli varpupolvu alkupäästä. Tämä kohta. Jatkanpa tässä juostelu. Näkyy tuo pitsuspuukin tuossa olevan. Tultiin siis takaisin varpupolulle, mutta tuskin tässä kovin pitkästi jolvottelee. No, kävelläänpäs nyt välillä niin hirvittäväksi lähästelyksi. Tuonne päin. Näytetään niin sinne päin sitten mennään. No niin. Tässä sitä taisi olla. Ympyrä näköjään sulkeutui tavallaan, mutta kyllä se on kaikkea muuta kuin ympyrää. Lähdenpä tänne, mistä tulin silloin. Silloin aamutuimaan ja aamutuimaa se on vieläkin. Ehkä tuossa toista tuntia meni, kun piti uumimaan eläväiset, niin tutkistella. Mutta lenkkinenhän jatkuu edelleen. Ei tämä ole vielä päättynyt. Tuossa kosteikossa niin on pitkospuut ollut useampia vuosia toki, tai vuosikymmeniäkin varmaan. Ne on uusittu välillä ja minä kerran tulin tuolta päinvastaisesta suunnasta tässä ja sitten kävin niin, että minä katsoin, että kuka se tuossa lätäkössä räpiköitti ihan kuin olisi ihminen, että onko se joku eläin. Joo, minä olin tuolla pitkospuuden toisessa päässä, niin se
se nousi siitä ylös ja se oli ihan, taisi sillä nyt alushousut olla päällä, mutta muuten ei ollut mitään vaatetusta. Ja mä kysyin siltä, että teetkö sinä jotain elokuvaa, että kun sä siinä räpeiköit. No hän oli niinku tuolla kun menossa minua niinku karkuun tuosta kun lähti silloin. Niin tuossa ylämäessä tuossa. Ei kuulemma tehnyt mitään elokuvaa sitten. Minä ohitin hänet ja sitten oli vähän matkaa mennyt. Näköyhteys vielä on, niin hän huusi minulle, että miten täältä pääsee pois. No minä kauhuissani, että tässä nyt on jotain outoa. Ja soitin poliisia paikalle. No kyllähän ne poliisit tuli minulta kyselivät, että missä ja niin poispäin. Niin tultiin sitten, tuli poliisi takaisin sitten kertomaan, että homma on hoidettu. Oli tuolta sairaalasta lähtenyt kaveri omille lenkeille vähän turhan kauas. Että sellainen sivujuone tässä aamulenkillä. Huonosti esitettynä tosin, mutta eiköhän tosta nyt suunnilleen sellaisen. Tässä ei paljon viti juosta. Niin jyrkkä alamäki. Siinä on aika tiukka asteluku tässä. Sä olet tarkkana, ettei astu. No niin, mennäsi jo mennä. Ryveitä, vaikka ei ollut edes jyrkin kohta. Tässä on todella jyrkkä. Mennään varovasti. Taas loisti siinä puujuuria. Liukkaita kun on satanut. Pääseeköhän täältä hengissä alas? Täytyy ottaa varmaan tuossa jo kädellä tukea tuota. Ei se onnistui. Se onnistui. Tässä on sitten tämmöistä meidän tien on sadu ja satumetsä. Tämä on vielä sanonut olla, että ole kaatainen, mutta kyllä se varmaan vielä joskus tapahtuu. Sitten tämä on aika ankean näköistä. Nyt täällä viihtyy ihmiset ja eläimet. Metsänhoitaja näkee kauniin hakatun metsän. Tai minä en tiedä itse asiassa näkeekö se sen työnantajan puolesta sen lauluja
laulaa, kenen leipää syy. Tuolla kauempana laulaa harrastas, mutta minun asiantuntemukseni ei kerro, että onko se gustarastas vai laulurastas. Nyt en muista mikä se tämä sirittäjä sitten taas on. Tuo muistini on huono. Tätä ihailen aina joka kesä tätä samaa löyväriä täällä. Se on aina niin vihreä. Saattaa se syksysi vähän ruskehtavaakin olla. Se on siitepölyä lammassa. Nyt sitten kotia päin kirjoittanut, kotia kohti kirjoittanut Hilja Haahti. Olen tämmönen kauhean tietäväinen kirjallisuudesta. Tiedän melkein yhtä paljon kuin linnusta. Nämä on ihanan heleitä nämä alkukesän värit. Näin. Jännä lampi on melkein kaupungin keskustassa. No ei nyt lähellekään. Sanotaan, että periferiassa. Kiitän seurasta ja päätän raporttini aamulenkiltäni tähän. On ollut taas kivaa käydä lenkillä hapekkaassa säässä. Tihkusade ja välillä vähän reippaampikin on uusistanut ilmaa siitä pölystä puusta liasta.